Moro kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Toi video alku oli vähän harmaa, mutta mä ajattelin tällä videolla puhua vähän maisemista. Mun mielestä lentäjän duunin yksi parhaista puolista on mageet maisemat. Tervetuloa katsoa maisemia mun kanssa. Mä sain idean tämän videon aiheeseen oikeastaan tossa just ennen joulua, kun käytiin Malagassa. Lensin siis Malagaa ja takaisin. Kyseessä oli päivälento, joten oli mahiksi katsella vähän maisemiakin. Terveisiä vaan Joonakselle muuten. Aika pitkä päivä. Saman päivän aikana kyräteltiin Euroopan halki molempiin suuntiin. Mutta sinne Malagaan lähestyessä, tai jo vähän ennen lähestymistä, niin maisemat oli niin hienot, että mä olin kyllä ihan, että vau, että tää on kyllä oikeasti lentäjän duunin yksi parhaita puolia. Siinä Malaga-alueella oli taivaalla tosi hienoja mantelipilviä. Mantelipilvit kertoo purjelentäjille erityisesti aaltovirtauksen mahdollisesta sijainnista tai olemassaolosta. No, Airbusilla ei oikein pääse iloitsemaan aaltovirtauksista, mutta joka tapauksessa mantelipilvet oli hienoja ja taivas oli kauniin näköinen. Liikkeellä aika usein sellaisiin aikoihin, kun ihmisen oikeastaan kuuluisi olla nukkumassa. Me nähdään aika paljon auringonlaskuja ja auringonnousuja, ja niihin liittyy usein aika paljon esteettisesti, visuaalisesti mageita hetkiä. Tuo äskeinen pätkä oli Dohasta. Mä kävin siellä marraskuussa just ennen jalkapallokisojen alkua. Video ei ollut todellakaan kuvattu ohjaamosta, vaan ihan linja-auton ikkunasta, mutta auringonnousu oli silti ihan törkeen hienon näköinen. Toi marraskuinen paluulento Dohasta Tukholmaan on ehkä viimeaikaisten duunien osalta yksi mageimpia, noin niin kuin maisema mielessä. Dohasta alku- ja lähtöhässäköiden jälkeen, kun ilma päästiin, niin meidän lentoreitti suuntautui Iranin ilmatilaan. Iranissa sää oli tosi hyvä, aurinko paisto, taivas oli pilvetön, näkyvyyttä oli varmaan monta sataa kilometriä. Kaikki Iranin vuoret ja ylängöt oli hienosti näkyvillä. Sieltä jatkettiin Iranin ja Turkin radalle, siellä oli sää edelleen yhtä hyvä. Ohitettiin muun muassa Ararat-vuori. Noan arkki ei nähty tällä kertaa, mentiin sen verran kaukaa ohi. Turkissa sää oli, varsinkin Itä-Turkissa, vielä tosi hieno. Se Mustanmeren eteläpuolinen ilmatilahan on tällä hetkellä aika vilkas, kun moni joutuu Ukrainan kriisialuetta sitä kautta kiertämään. Mekin kuljettiin Turkin ilmatilassa Mustanmeren eteläosien yli sinne Mustanmeren länsirannikolle ja sieltä sitten aika lailla jo tuttuja latuja kohti Pohjolaa. Mut nauttikaa maisemista. Nämä on oikeastaan kaikki kuvattu iPhone-kameralla, joten vähän tukevampaakin kamerakalustoa olisi voinut mukaan roudata. Mutta aina toisinaanhan kaikkein paras kamera on just se, joka sattuu olemaan mukana. Niin tälläkin kertaa.
näin, tällainen video tuli tällä kertaa. Toivottavasti maisemat oli mageita. Mulla aina välillä kysytään, että hei, kannattaako alkaa lentäjäksi nyt, tai kannattaako alkaa vielä lentäjäksi, tai kannattaisiko just mun alkaa lentäjäksi. Mageet maisemat voi olla ihan hyvä syy alkaa lentäjäksi. Kiitti, moi!